No niin, ja maanantai on täällä taas ja uuden viikonvlogin aloitus. Tää on kyllä hullu, kun aika menee jotenkin niin nopea. Mutta maanantai lähden kohta Fredalle istumaan ja tekemään sen vlogin. Leikkaamaan sen vlogin, viime viikon vlogin. Ja sit katsotaan mitä muuta mä keksin siellä. Ja nyt mä syön eka ampalan. Tässä on taas Trio jäätelö, hedelmä Trio, vadelmia ja vanilja makusta Herbalifein jauhetta. Ateria. Terveellinen ateria jauhetta. Joo. Just näin. Hyvä, että osaan taas puhua, mutta joo, ja katon Clash Warning, koska mä en voi katsoa mitään muuta. Mutta joo, että tälleen alkaa taas viikko ja mä innoistan tästä viikosta. Mä luulen, että tästä viikosta tulee tosi hyvä. Jännittäviä asioita tapahtuu. Katsotaan, miten paljon saatte olla mukana. Nonni, ja kuten aina maanantaisin, niin täällä ollaan taas kerran. Eli toimistolla. Tätä nähnyt tän kyllä niin kuin miljoona kertaa. Täällä ei ole mikään muuttunut. Eikä täällä ole ketään. Mutta se ei haittaa. Koska nyt mä otan nämä kaikki klipit täältä kamerasta ja alan editoimaan viime viikon vlogia. Jos ette ole nähnyt sitä, niin mä laitan sen tänne ylös ja laitan vaikka linkin tonne kuvaukseenkin, niin voitte käydä katsomassa sen. Ja nyt alkaa työntekoja. Mä oon tosi innoissani siitäkin. On kiva tehdä näitä videoita. Ihan oikeesti. Mulla on jotenkin ihan hullu fiilis vieläkin siitä, että mä oon näin pitkään tehnyt näitä. Ja. Mutta nyt, let's get doing. Jee! Ja, tänään sitten kun on näkökulmallinen seuraava. Mutta eilen puhuin, eli viime vlogissa, eli jos viime vlogissa nähnyt, niin mä katsoin. Joo. Mutta mitäs tässä muutakaan? Mulla sattuu, mulla on vatsa kipeä, naisten ongelmat, sanotaanko näin. Mutta ne on yleensä No niin, vlogi on nyt YouTubessa ja tuntuu tosi kivalta, että mä sain sen tehtyä ja muutenkin on saanut tehtyä asioita, niin on kyllä mukava. Oottakaas, mä näytän. Siellähän on. Ihan mahtavaa. Tuntuu kyllä kivalta, että on saanut näin pitkään taas tehtyä näin. Ja tämä maanantai toimii tosi hyvin just tälleen, että mä saan sen vlogin tehtyä tälleen maanantaisin. Nyt mä juon piirtelön tässä ja sit katsoin, että mitä vielä ehtis tekemään. Toivon, että saan jotain vielä tehtyä tänään. Mutta katsotaan. No niin, ja me ollaan tiistai-illassa tai yössä, jos nyt oikeasti puhutaan totta, koska kello on nyt 23.17. Ja kuten mä eilen sanoin, niin mä en luultavasti tuu kuvaamaan tosi paljon, koska mulla ei kaveri täällä. Ja mulla ei tänään töitä. Mä olin taas 15-21 töissä. Ja tänään musta tuntuu, että alkaa sujuu vähän paremmin. Mulla on enemmän ehkä semmonen niinku... Mä tiedän enemmän mitä mun pitää tehdä. Niin se tuntuu tosi kivalta. Ja sain kanssa oppia uutta tänään, niin oli tosi hyvä fiilis. Mä oon menossa huomennakin töihin. Ja joo. Kello 8.00 pitää olla töissä aamulla, niin vähän jännä tälleen tehdä iltavuoroon ja aamuvuoroon suoraan. En oo siis pitkään aikaan tehnyt tämmösiä juttuja tai tämmösiä vuoroja. Tai semmoista työtä, missä on tälleen. Mut tuntuu tosi kivalta. Ja tosi hyvältä, että on töitä. Ja tienaa rahaa. Jos ihan totta puhutaan. Mut joo, tänään oli kiva päivä. Kiva työpäivä ja huomisesta uskon, että tulee tosi kiva päivä. Halusin kuitenkin kuvaa tähän hetkeen jotain teille, koska
miksei. Ja jotenkin tallentaa sitä fiilistä, mikä tällä hetkellä on. Koska mulla on tosi hyvä fiilis, vaikka kello on ihan sikana ja mä väsyttää ja mä tiedän, että mun pitää herää tosi aikaisin, niin silti on tosi hyvä fiilis tällä hetkellä. Mutta joo, nyt mä hetken vielä istun tossa koneen ääressä ja sit menen nukkumaan ja huomenna sitten töihin. Jee. Nonni, tänään on torstai. Joo, torstai aamu. Mä en sitten kuvannut paljon enää eilen. Mä olin töissä, siellä oli ihan kivaa. Mä olin aamuvuorossa, kuten sanoin eilen. Ja tänäänkin olen menossa aamuvuoroon. Kello on nyt 6.35, niin mä oon ihan kohta lähdössä tonne bussille päin. Joo, eilen meni tosi kivasti. Oli tosi mukavaa. Ja töiden jälkeen mä lähdin sitä äidille. Ja siellä oli sitten pari... Miten mä nyt sanoisin? No ei nyt sukua ole, mutta kuitenkin niinku mun isoveljen perheestä. Niin sieltä suusta päin, niin oli pari käymässä ja syötiin omenapiirakkaa. Oli ihan sika hyvää. Äiti oli tehnyt ja oli tosi kivaa. Ja illalla sitten vaan istuin täällä ja katoin Clash of Warnin videoita ja menin aika aikaisin nukkumaan, mikä oli tosi hyvä. Että mä sain unta 11 maissa mun mielestä, mikä on yllättävän hyvä ollakseen minä tällä hetkellä ainakin. Niin se oli ihan mukava, että sain silleen nukuttua suht hyvin. Heräsin kuitenkin 5 tänäänkin. Mähän siis tykkään siitä, että mulla on aikaa aamulla, niin mä haluun yleensä herää silleen 5, jos mä oon niinku menossa vaikka 7 töihin. Tai silleen, että mä lähden 7 töihin. Koska mä tykkään siitä, että mulla on aikaa ja mun ei tarvi silleen juosta mihinkään tai olla kiire. Et mun mielestä se on paljon kivempi se, että on vähän niinku voi rauhassa lähteä. Se on niinku mulle se paras. Huomenna lähdetään Ruotsiin. Vähän jännittää, mutta silleen hyvällä tavalla. Sitten tulee ihan hauskaa lähteä, niin kun ei ole pitkään aikaa ollut laivalla, kun lähdetään siis Siljalla. Sitten tulee ihan jännä katsoa, että miten siellä. Joo. Että hauskaa. Kyllä mä teidät varmaan otan mukaan, mutta katsotaan miten paljon mä kuvailen, kun olen kuitenkin äitini kanssa. Että mutta katsotaan mitä tästä viikonlopusta tulee. Jee! No, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Tänään on menossa katsoa nähkeä kaveria. Mä otin sen 2 kasvivauvaakin mukaan, kun nappasin tuolta noista pari vauvaa hänelle, niin otin ne mukaan, niin saa hän saa sitten omia pikkuvauvoja. Joo, mutta nyt mä valmistaudun lähtöön, että pääsen aikaisin. Tai olen ajoissa töissä. Hello, ollaan perjantaissa. Perjantai 13. Mä oon käynyt suihkussa ja pukenut päälle. Se on aamupalaa. Ja näin. Eilen mä sitten kuvannut paljon. Olin töissä ja tuli kotiin. Tai siis kävin kaverilla teellä töiden jälkeen ja sitten tulin äidin kautta kotiin. Mun piti hakea vadelmia, ei kun mustikoita äidiltä, mutta tajusin tänä aamuna, että unohdin ne täysin sinne. Mutta ei se mitään. Tänään on jännittävä päivä. Siis me ollaan lähdössä tänään Ruotsiin laivalla ja tämä. Siis tämä, että mulla on matkalaukku tässä. Tuntuu jotenkin niin kummalliselta. Siis sit on niin pitkä aika, kun mä oon käyttänyt matkalaukkuu ja edes lähtenyt mihinkään.
muuta kuin Suomen sisällä. Mutta en edes Suomen sisällä ole paljon matkustellut. Et... Ja nyt mä oon silleen kepan rykäyksellä lähdössä Ruotsiin laivalla. Ja me tullaan siis maanantaina. Ja me lennetään tänne sitten maanantaina. Niin sitten käyn testeissä ja näin. Ja olen karanteenissa 3 päivää. Mikä on ihan fine? Vähän jännää, mutta mä luulen, että se on ihan fine. Ja mulla on jo suunnitelma siitä, että mä ehkä kerroin tästäkin, että mä siivoilen ja järjestelen ja kaikkea. Niin tää tulee olemaan niin puhdasta ja niin ihana. Ja sen jälkeen niin sitten on kiva jatkaa. Joo, mutta jännä pakkaa. Siis ihan oikeestaan ihan hullu. Ihan hullua pakkaa. Ja miettii, että lähdetään reissuun. Odotan kyllä innolla. Jännä nähdä, miten ja Ruotsissa on. Että minkälainen tilanne siellä on ja miten siellä nykyään. Kun en ole pitkään aikaan ollut. Niin Mutta nyt pitää pakkaa! Siis mulla on jotenkin tosi vaikea nyt tajua tätä, että mun pitää pakkaa ja mitä hitsiä mä otan mukaan. Tää on kyllä jännä juttu. Mutta ihan sikahauska ja odotan innolla tätä reissua. Saat tulla mukaan, katon miten paljon mä kuvaan, mutta saatte kuitenkin tulla messiin. En tiedä, tietääkö kukaan teistä sitä tunnetta, kun menette blogiin. Ja sitä ei ole enää. Ihan paniikki. Ihan saa tommonen paniikki. Mä oon nyt puhunut, tai siis chattaillu Bluehostin kanssa. Ja sieltä löytyy kyllä backupi. Niin toivon, että se toimii tässä sormet ristissä. Toivon, että saan kaiken toimimaan. Ihan paniikki. Mä halusin itkeä hetken. En kuitenkaan itkenyt. Ihan kun mulla ei olisi muutakaan tekemistä. Kun tätä. Kun pitäisi pakkaa ja miettiä, että mitä hittoa mä vielä otan mukaan. Mutta täällä mä istun ja odotan, että saan blogiin taas toimii. Mutta itse mä ärsyttää, kun on tyhmä. Välillä tuntuu niin tyhmältä. Mutta nyt vaan toivotaan, että tämä toimii, että mä saan sen taas ja sitten mä alan bloggaa taas, koska mä haluan oikeasti alkaa bloggaa taas. Joo. No niin, kamat on pakattu. Laukku. Mä oon vaan 2 päivää, mutta silti. No mulla on lakanat ja pyhä ja semmoista kanssa, niin siksi tämä iso laukku. Mutta joo. Vähän mä koko ajan luulen, että mä oon unohtanut jotain, mutta kyllä mun pitäisi selvitä ees niin kuin nää 2 päivää, mitkä mä oon tuolla, niin kyllä tästä hyvä tulee. Ihan siis todella jännä tunne, kun on lähdössä jonnekin. Jee! Vitsi mä odotan niin paljon! Nyt on sunnuntai. Mä en ole paljon kuvannut täällä, koska ei ollut periaatteessa tehty paljon semmoista. Ja on vaan periaatteessa ollut perheen kanssa ja suvun kanssa ja oltu täällä. Meillä on tämmönen vierashuone täällä, mikä on tosi mukavaa, että täällä on tämmönen pieni huone, missä voi olla yötä. Ne ei tarvii olla hotellissa. Tässä on niinku mun sänky ja äidin sänky ja sit on niinku tämmönen paikka meillä on täällä ja ollut ihan kiva, ollaan käyty ulkona syömässä tänään ja eilen tultiin tänne ja laivareissu meni tosi kivasti. Oli ihan jännä jotenkin olla laivalla taas pitkästä aikaa. Siellä huomas eron suomalaisilla ja ruotsalaisilla, koska ruotsalaiset ei vissiin käytä maskeja
yhtä hyvin tai yhtä paljon kuin mitä suomalaiset käyttää, niin siellä oli melkein pysty niinku bongaa, että noi on suomalaisia, kun ne käytti maskia. Ja totta kai meillä oli kans maskit päällä, kun me oltiin jossain, paitsi kun syötiin ja näin. Mut oli kyllä kiva olla taas laivalla pitkästä aikaa ja näin. Ja olla Ruotsissa on kans tosi ihanaa, kun täällä on kuitenkin niinku suurin piirtein joka vuosi käyty. Ja nyt kun ei olla yli vuoteen käyty, niin kiva olla täällä ja nähdä sukua ja näin. Mutta joo. Kyllä, huomenna sitten taas lähtö takaisin. Me lennetään huomenna. Niin siitä tulee ihan kiva taas lentää. Ja se on ihan kiva, kun niin kun pääsee kotiin nopeasti. Kun kuitenkin on vähän väsymystä tämmöisen reissun jälkeen. Mut joo, ajattelin kertoa teille hieman, että mitäs täällä kuuluu. Ja ihan hyvää kuuluu ja näin. Joo, nyt mä menen otan tän tietokoneen tästä mukaan. Ja mennään vähän videopuhelua tuonne Amerikkoihin, missä meillä kulma on jotain sukua sielläkin päin, niin pidetään pieni videopuhelu niitten kanssa. Siitä tulee ihan jännää. Jee. Huomenna sitten taas kotiin. Jännää. Ilta. Mä tiedän, että on maanantai ja mun ei pitäisi enää kuvata tätä viikkovlogia, mutta mä ajattelin, että mä vedän vielä tähän loppuun lopetuksen ja vielä puhun vähän siitä mun reissusta. Kuten huomaatte, olen kotona ja silloin sunnuntaina mä sanoin siitä, että me puhuttiin meidän sukulaisten kanssa tuolla Amerikoista asti. Meillä oli videopuhelu niitten kanssa. Se meni tosi tosi kivasti, oli tosi tosi jännä puhun niitten kanssa ja saada vähän tietää enemmän suvusta. Nää on niinku mun äidin, mummin, veljen, näitä jotenkin tälleen mä ymmärsin. Mä mietin sitä, että ois tosi hauska saada semmonen joku niinku, mikä se on? Niin kuin family tree, eli perppuu. Mikä onkaan? Perhekartta? Mikä onkaan? Sukukartta! Se on se sana, mutta joo. Että ehkä jossain vaiheessa semmonen olisi kiva, mutta oli hauskaa. Sitten maanantaina, eli tänään, niin pakattiin kamat ja lähdettiin junalle ja lentokentälle. Jännä oli ollut lentokentällä taas pitkästä aikaa. Siellä oli enemmän maskeja kuin mitä Ruotsissa muuten on, kun heillä ei ole silleen maskipakkoa. Tai niillä on eri säännökset siellä. Me käytettiin totta kai maskeja, kuten sanoin, jossain vaiheessa, niin meillä oli kyllä maskit päällä. Ja lentokentällä totta kai oli maskit päällä, koska se on pakollinen. Meni ihan hyvin suurin osan ajasta. Kun jonotettiin siihen turvatarkastukseen, niin siinä oli vähän jännää, että ihmiset ei todellakaan mieti mitään turvavälejä. Siinä vaiheessa vaan periaatteessa ollaan ihan vieren ja peräkkäin ja näin, mikä oli vähän ärsyttävää. Ja lentokoneessa oli vähän jännästi, mutta siellä oli tilaa, niin pystyi kyllä ottaa sen tilan, jos halusi ja pystyi vaihtaa paikkaa, jos tuntui siltä, että on liian lähellä jotain, että se ei ollut täynnä. Sitten kun tultiin Suomeen, niin mä menin testiin. Sekin oli hyvin järjestetty, että ne sanoi vaan, että menet tonne päin ja sitten siellä oli testitila paikka. Ja se meni tosi kivasti, siellä oli mukavia tyyppejä ja näin. Joo. Ja sitten mä oon taksilla himaan ja nyt mä oon täällä sitten 3 päivää. Mulla on testiaika jo varattuna. Mun mielestä oli kiva, että just pystyi lentokentällä jo tekemään sen ekan testin, niin ei tarvitse sitten miettiä sitä asiaa enää.
Kustia pystyi kuitenkin täyttämään lapun ja mennä myöhemmin vissiin testiinkin, mutta mun mielestä se oli fiksumpi tehdä heti siellä. Ja sitten nyt hengaan täällä sisällä 3 päivää ja sitten uuteen testiin ja toivotaan, että kaikki on negatiivisia, että pääsen taas liikkumaan. Mutta joo, oli ihana reissu ja oli tosi kiva päästä Ruotsiin taas pitkästä aikaa, niin kyllä siitä nautin tosi paljon. Että ei haittaa tämmönen pieni 3 päivän karanteeni. Eli karanteenivlogia on tulossa seuraavassa vlogissa, eli ensi viikon vlogissa, joten seuratkaa sitä. Mun pitää muuta laittaa tää vlogi vielä ulos tänään, mutta onneksi on aikaa. Joten ehdin senkin tehdä. Mutta joo. Eli nähdään sitten ensi videossa taas kerran. Ja jos tykkäätte tämmöisistä ihan perusvlogeista, niin seuratkaa kanavaa. Tekis mut tosi onnelliseksi. Laittakaa tälle videolle peukkua. Ja mitäs muuta? Jättäkää kommentti tonne alas ja kertokaa jotain kivaa. Nähdään ensi videossa, moikka!